NLP, jos sitä oikein lyhyesti kuvaa, on malli siitä, miten meidän aivot toimii. NLP on lähtenyt menestyksen mallintamisesta. Eli NLPn kehittäjät Dr. Richard Bandler ja John Grinder, ne on lähtenyt ennen kaikkea mallintamaan niitä ihmisiä, jotka on saanut aikaiseksi niitä poikkeuksellisia tuloksia, saanut aikaiseksi niitä tuloksia, mitä muut ei ole saanut. Ja on lähtenyt mallintamaan sitä, että miten he ajattelee ja miten sen jälkeen tapahtuu se ajattelun pohjalta se toiminta. Mallintamalla näitä prosesseja niin ollaan pystytty selvittämään tiettyjä kaavoja ikään kuin. Ja sitten lähdetty opettamaan niitä kaavoja, niitä malleja muille ihmisille ja huomattu muutkin ihmiset saa aikaiseksi niitä samanlaisia tuloksia. Eli NLP ei tutki sitä, että mikä ei toimi. Mitä monet terapiamuodot lähtee miettimään, että hei, miksi joku on ongelma ja niin poispäin. NLP on kiinnostunut siitä, miten asiat saadaan fiksattua, miten löydetään malli, joka toimii. Eli siinä on NLP:n fokus. Me jokainen koetaan tämä maailma ja meidän elämämme omalla tavallamme. Meillä jokaisella on omanlainen karttamme, jonka perusteella me suunnistetaan tässä maailmassa. Se on ikään kuin semmoinen malli maailmasta, joka meillä jokaisella on, ja jokaisella meillä on täysin uniikki sellainen. Se mitä NLP ei ole, ensinnäkin NLP ei ole terapiaa. Eli NLP:ssä ei todellakaan mennä tutkimaan menneisyyttä ja miksi joku ongelma on syntynyt ja kaikkea sellaista. NLP on kiinnostunut siitä, miten toimimalla, miten käyttäytymällä, miten ajattelemalla se asiat saadaan paremmaksi. NLP ei myöskään ole tiede. NLP tutkii ihmisten subjektiivista kokemusta. Eli tiede tutkii erilaisia tilastollisia asioita ja muita, mutta koska me jokainen ihminen ollaan oma uniikki ihminen ja oma yksilömme, niin jos me laitetaan kaikki meidät niin kuin johonkin muottiin ja tilastollisiin keskiarvoihin ja mediaaneihin ja kaikkea muuta, niin se ei kerro meistä yksilönä oikeastaan paljon mitään. NLP siis tutkii nimenomaan meidän subjektiivista kokemusta ja miten muuttamalla meidän subjektiivista kokemusta, antamalla asioille uusia merkityksiä, me voidaan muokata meidän elämää, meidän ajattelua, meidän käyttäytymistä ja niitä asioita, mitä me saadaan elämässä aikaiseksi. Albert Einstein on määritellyt järjettömyyden siten, että jos tekee samoja asioita samalla tavalla uudestaan ja uudestaan, mutta odottaa uudenlaisia tuloksia, niin se on järjettömyyttä. NLP:n lähtökohta on aika paljon sellainen, että miten tekemällä asioita, miten ajattelemalla ja tekemällä asiat eri tavalla, sä voit saada aikaiseksi erilaisia tuloksia. Liittyy se oikeastaan mihin tahansa. Ja muokkaamalla siis sitä meidän omaa subjektiivista kokemusta ja antamalla asioille ikään kuin uusia merkityksiä. Meidän ajattelu muuttuu, meidän käyttäytyminen muuttuu ja ne tulokset, mitä me saadaan aikaiseksi, muuttuu. Sitä on oikeastaan NLP. NLP on paljon tekniikoita, jotka on testattuja, todettuja ja joiden avulla me saadaan aikaiseksi niitä muutoksia meidän ajattelussa, toiminnassa, mitä me halutaan saada aikaiseksi. NLP:hin voi tutustua lukemalla kirjoja ja katsomalla tämmöisiä videoita, niin kuin nyt vaikka tämäkin, ja on vaikka erilaisia verkkokursseja, vaikka mitä. Mutta jos sä oikeasti haluat oppia NLP:tä ja oppia kaikkia niitä tekniikoita, mitä NLP:hen liittyy, niin siinä täytyy ikään kuin käydä kurssi. Ja miksi näin? On se, että NLP on hyvin semmoinen interaktiivinen juttu. Ja se, että pystyy tekemään niitä tekniikoita, niin se tarkoittaa sitä, että ne täytyy kokea. Ja ne pystytään parhaiten kokemaan jonkun toisen ihmisen ohjauksessa. Mä itse aikanaan tutustuin NLP:hen kirjojen kautta. Ja mä tein niitä tekniikoita, mitä siellä oli kirjoissa ja tällaisia. Jotkut toimii aika hyvin ja mä sain aikaiseksi hyviä juttuja. Ja jostain mä olin ihan pihalla, että miten tää oikein tarkoittaa, miten tää homma toimii. Vasta sitten, kun mä kävin ensimmäisen NLP-kurssin,
niin mä saan oikeasti niin kuin tuntumaa siihen, että miten tämä homma toimii. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ja mä toivon, että tästä on sulle ollut hyötyä. Ja mä toivotan sulle kaikkea hyvää sun elämässä. Kiitos ja voi hyvin!